Hei, minä olen Lilli ja minä esittelen teille nyt tämän KHT-käsyn. Tässä on siis tallin ainoa tauha, joka on aika pieni, koska mä en tiedä jaksanut tehdä suurempaa. Tuohon kyllä mahtuu ihan kivasti melkein koko hevoskatsojamme, mutta ei ihan kokonaan, joten toinen tämä tauha olisi kyllä tarpeessa. Sitten on meidän kenttämme. Eli tällä on siis 2 kenttää, hiekka- ja nurmikenttä. Eli hiekkakenttä on aktiivisimmin käytössä. Siinä ratsastetaan lähes joka päivä. Eli nyt saavuimme tähän meidän hiekkakentällemme. Tämmönen aisu. Ja tuolla kauempana, en nyt sinne jaksa mennä, niin siellä on tuo meidän nurmikenttämme, semmoinen aika pieni, mutta ihan kivan kokoinen kyllä. Mahtuu sinne muutama ratsastaja hevosineen. Ja nyt sitten tänne meidän itse talliimme. Mennään tästä. Tänne. Täällä on siis tallimme. Siinä on laitettu tammat ja oit eri kausinoihin, mutta sitten kun täältä lähtee näitä hevosia, niin saa kaikki oman ton kausinan. Siinä on hyllyjä, oma varustena, siis riimuille nämä naulakot. Sitten tässä on tämmönen jutska, millä saa hevosen laitettua käytävälle. Tossa sitä ei nyt näy, mutta siinäkin on yksi. Ja tossa on sitten tämmönen jutska, että hevonen pysyy pystyssä. Ja täältä löytyvät varustenaulakkomme. Tällaiset ihan kivat. Eli ei hirveän isot, mutta kyllä sinne kaikkien suitset mahtuu. Ja siinä on sitten joku semmonen ihmetteline. Sitä ei nyt ole hirveästi käytetty, mutta kyllä sitä aina joskus välillä käytetään aika halvoin kyllä. Mutta tämmönen tämä meidän talli siis on. Toivottavasti nyt tykkäsitte ja minä toivotan kaikille tosi hyvää kesää ja hei hei!